Tervehdys heimolaiset. Vuosi on vaihtunut ja syksyn pelit kääntyvät kohti kevättä. Olemme täällä Ikioma-areenalla taas kertaalleen ja kuten kuvasta näette, rakennustyöt jatkuvat kiivasta tahtia. Tähän väliin haluan kiittää teitä menneestä syksystä ja siitä, että otteluihimme liittyvät järjestelyt ovat toimineet teidän ansiostanne erittäin hyvin. Te olette noudattaneet niitä ohjeita ja pyyntöjä, joita teille olemme välittäneet liikenteen ohjaukseen ja Ikioma-areenalle saapumiseen liittyen. Tämän vuoksi haluankin kertoa teille seuraavasta remontin vaiheesta ja niistä muutoksista, joita se tuo mukanaan tulevan kevään ottelutapahtumiin. Haluan muistuttaa teitä vielä siitä, että jätetään kuplahallin ja harjoitusjäähallin piha-alueiden pysäköinnit niitä halleja käyttäville junioriharrastajille. Raviradan valjastusalueen pysäköinti paikoilta on kätevää ottelun päätyttyä poistua myös tuota varuskunnan reittiä käyttäen suoraan Jyväskyläntien ja Rantakylän suuntaan. Remontin kolmannen vaiheen myötä myös Ikioma-areenan invalidiajoihin sekä invalidipysäköinteihin olemme joutuneet tekemään muutoksia. Jatkossa liikenteen ohjaajiemme opastamana invataksit sekä invatunnuksella varustetut henkilöautot pääsevät kiertämään täältä Ikioma-areenan takapihan kautta ovelle, josta voimme pyörätuoliasiakkaat ottaa halliin sisälle. Sen jälkeen ajoneuvot tulee välittömästi poistaa hallin takapihalta ja siirtää invatunnuksille varustettuun pysäköintipaikkaan. Katsomme seuraavaksi, missä tämä pysäköintipaikka sijaitsee. Invaluvalla tapahtuva pysäköinti on siis jatkossa käteni osoittamassa suunnassa rakennustyömaan aitaa vasten. Eli tänne teidät ohjataan liikenteen ohjaajamme toimesta. Saimaa stadionin rakennustyöt vaikuttavat otteluaikaiseen sisäänkäynteihimme melko merkittävästi. Siksi kehotankin teitä kausikorttilaiset ja ennakkolippulaiset, jotka olette hankkineet paikat tänne B-puolen katsomoihin, käyttämään näitä B-puolen sisäänkäyntejä, jotta saamme hieman tasaisemmin jaettua tämän sisääntulon ruuhkan. Kuten näette, Kalevankankaan maastossa mylleretään taas. Eli rakennustyöt ovat saavuttaneet jo Ikioma-areenan pääovet, ja tämä vaikuttaa meidän sisääntuloihin merkittävästi. Tätä muutosta helpottaaksemme otamme käyttöön seuraavasta ottelusta alkaen ja koko loppukevään ajaksi uuden sisäänkäyntioven, eli Inva-oven kautta on jatkossa mahdollista tulla halliin todella kätevästi tuolta Raviradan eteläpään pysäköintialueelta käyttäen kevyen liikenteen väylää, jonka teemme tuolta teitä varten. Arvon heimolaiset, kiitän teitä jälleen kerran mielenkiinnostanne. Jukurin matka jatkuu, tulkaahan mukaan.